Assemblyjen verkkoon tarvittavat laitteet säilytetään Olarissa, Netgryn varastolla ja ne tuodaan tapahtumapaikalle pari päivää ennen tapahtuman alkua. Laitteistoon kuuluu muun muassa kytkimiä, kaapeleita, tietokoneita, printtereitä, kahvinkeittimiä, radiopuhelimia ja monenlaista muuta tapahtumaan tarvittavaa laitteistoa. Talviaikaan varastolla joudutaan tavaroiden kuljettamisen lisäksi tekemään myös lumitöitä. Olemme täällä kaapelitehtaalla Merikaapelihallin alakerrassa. Ja minulla on, tämä on Netgryn salainen toimitila eli NOK, ja minulla on haastateltavana Matti Antila. Hei! Hei Outi! Voisitko kertoa, mitä sinä täällä tapahtumassa teet? Minä paimena tämmöistä muutaman kymmenen hengen porukkaa, joka suunnittelee ja rakentaa tapahtuman verkkoympäristön. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että saadaan internet-yhteydet kaikille tapahtuman kävijöille ja järjestäjille. Ja paljonko vaivaa tämmöisen tapahtuman järjestäminen vaatii? Kyllä, siinä aika paljon tekemistä on. Tässä talven aikana, muutaman kuukauden aikana, on joka viikko on ainakin yksi ilta ollut valmisteluja ja suunnittelua ja kaiken näköistä tavaran kasaan laittamista. No, nyt kun oli tavaroista puhe, niin paljonko tavaraa teillä täällä on? Pari tuollaista isoa autollista tänne ajettiin, että joitain tuhansia kiloja tuli tavaraa ajettua paikan päälle. Ja minkä kokoinen lauma sulla on täällä töitä tekemässä? Semmoinen on parikymmentä henkeä. Okei, teitä on ihan kiitettävästi. Mitäs teidän porukkaan pääsee mahdollisesti mukaan, jos on kiinnostunut? No, yksi semmoinen ihan hyvä keino on tulla tapahtumassa juttelemaan meille ja kyselemään ja kertomaan itsestänsä. Se on semmoinen helpoin keino, mutta sitten toki meillä on Metropoli-ammattikorkeakoulun kanssa harrastettu yhteistyötä monen vuoden ajan ja sitä kautta on myöskin tullut uusia ihmisiä mukaan toimintaan. Okei. Kiitoksia Matti. Me lähdetään katsomaan tuonne tapahtumaan, mitä siellä on. Kiitos. Kävijän kone liitetään tapahtumaverkkoon pöydässä olevan kytkimen avulla. Pöydässä olevasta kytkimestä yhteys menee runkoverkkoon tarkoitukseen suunniteltujen kaapeleiden avulla, jotka kulkevat paikasta riippuen joko lattialla suojattuna tai yläkautta ripustettuna. Jokaiseen pöytään tulee kaksi erillistä yhteyttä, jolloin toisen yhteyden katkeaminen ei aiheuta häiriötä käyttäjille. Pöydästä yhteys jatkuu yhteen keräilykytkimistä, jossa useasta pöydästä tulevat kaapelit yhdistyvät. Yhteen keräilykytkimeen kytketään 4-12 pöytäkytkintä. Keräilykytkimeltä yhteys jatkuu valokuidussa runkoreitittimelle. Mutta mikäs tämä ASMGV oikein on? Moi! Moi! Kuka sä oot? Olen Tuomas. Eihän sulla ole kiire? Ei. Meillä olisi kysymys. Me ollaan käyty tutkimassa tuolla vähän piuhoja, missä ne kulkee ja missä ne menee. Mm-hmm. Ja siellä tuli semmoinen vastaan kuin ASMGV-niminen purkki. Mikä se on ja mitä se tekee? Se on meidän runkoreititin. Eli mitä se tekee? Se tekee kaikki reitityspäätökset, eli se tietää kaikkien laitteiden sijainnin omassa, niin kuin, että mihin piuhaan sitten jokainen paketti pitäisi täällä verkossa lähteä. Mitä tapahtuu, jos semmoinen menee rikki? Siinä vaiheessa tapahtuu paljon ikäviä asioita, eli todennäköisesti suurin osa meidän liikenteestä lakkaa menemästä oikeisiin paikkoihin ja silloin internet ei toimi. Minnekäs me päästään, jos me lähdetään seuraa piuhaa siitä eteenpäin? No, siitä sitten me lähtee valokuitu tuonne talojakamoon, eli siitä sitten lähdetään operaattorin suuntaan. No, me lähdetään tutkimaan, että minne se vie. Hyvä, kiitos. Runkoreitittimeltä yhteys lähtee kohti talon kiinteää kuitukaapelointia. Matkattuaan pitkin tapahtumarakennusta yhteys käy vielä talojakamossa, josta se on kytketty edelleen Elisan taloon tulevaan kuituyhteyteen. Tästä eteenpäin operaattorit huolehtivat yhteyden toimivuudesta. Tapahtumaverkon toteuttamiseen tarvittava laitteisto saadaan lainaksi tapahtuman yhteistyökumppaneilta. Tapahtumaverkon rakentaminen kaapelitehtaalla kestää 2 pitkää päivää, mutta purkaminen sujuukin muutamissa tunneissa.